kierros eroaa noista esikarista kierroksista? Tässä on lisäksi tuomarivertailu. Tuomarivertailu. Tuomarit, ketkä viisi parasta, ne haluat vertailua. Näkyvä edestä suoraan tuomaristoon niin, että numerolapu näkyvä. Oliko Mia Nyyssönin jossain? Mia Nyyssönen on 2013 Suomen mestari, eli viiden vuoden takaa. Et. Mielenkiintoista nähdä, että miten Mia menestyy nyt. Mulla tuli sellainen mielenkiintoinen. Uutta sukupolvi on väärä sanoa, koska, mutta. Mä ajattelin, että hän olisi ollut eilen tai toissapäivänä jossain kilpailussa, mutta ei ollut ihan saman tyyppinen henkilö. Ei. Yli 300 kilpailijaa nähty. Saat anteeksi, jos tulee jotain tällaista. Ettei ihan kaikkia muista. Joo, mä vaan muistelin, että mä olen nähnyt jonkun hyvässä kunnossa olevan naiskilpailijan, että oliko se tuo, mutta tää todella no monia saatoja niitä muitakin. Niitä ei ollut 300 kuin miehenkin olen mukana. Kuitenkin. Mut et muista vielä 200 nimeä. Ja esitellään kilpailijat. Hanna-Mari Raitonen, Team Finland Jyväskylä. Kirsi Timonen, Team Sportline Joensuu. Mia Nyyssönen, Team Kym 99 Kuopio. Ja tässä on se seisonta-asento aika vapaa ainakin. Mä huomaan, että nämä hyvin eri lailla poseeraavat tällä hetkellä lavalla. Joo, siitä on kahta tavallaan. Se on, totta kai ei tarvi jännittää niin paljon. Mutta toisaalta se toinen koulukunta sanoo näin, että ole mieluummin siinä perusasennossa, jos sulla ei ole mitään peitettävää, koska siinä sä olet parhaimmillaan. Ja taas tuomaristo pystyy vertaamaan nyt kaikkia kuutta tekemään omat arviointinsa. Eli pisteytys sen tapahtuu niin, että alkukilpailu on nollattu. Joo. Ja finaalissa näiden kilpailijan kohdat lähdetään nollapisteistä. Muiden kilpailijoiden sitten alkukilpailun pisteiden perusteella. Joo, meneekö pisteytys menee sitten niin, että tuomaristo antaa parhaalle ykkösen ja siitä sitten ylös. Kyllä, hän antaa sijoitukset. Anteeksi, joo, sijoitukset. Joo. Sijoituspisteet. Joo, yhdestä kuuteen. Eli pieni pistemäärä voittaa. Ja jos tulee sitten siellä loppupelissä sama pistemäärä, niin hän, jolla on eniten näitä pienempiä pistemääriä, on sitten parempi. Joo, sitten katsotaan tuomarikohtaisia pisteitä. Joo. Ja katsotaan, että kellä on enemmän niitä parempia pisteitä. Kyllä. Siksi tuomaristo on aina pariton lukumäärä johtuen juuri siitä, että silloin niitä tasapisteratkaisuja syntyy vähän. Kilpailijanumero 10, Taina Tarvainen, Team Bulls All Salo. Siis kolmanneksi Taina Tarvainen, Team Bulls All Out Salo ja samoissa pisteissä kuin kilpailija numero 4, eli hänellä on tuomariston... Tuomaristolta parempia sijoituspisteitä. Sijoituspisteitä. Ja siellä on kaksi tämän sarjan sarjalle 158 senttimetriä, kaksi Suomen parasta kilpailua. Hopeaa saa. Alle 158 senttiä on tänään pisteellä 12, kilpailija numero 4, Tanja Tuohino. Hopealle Tanja Tuohino, kilpailija numero 4, Euphoria Fitness Team Jääli. Eli viides vuodessa ei ole hirveästi muuttunut Mia Nyyssölä uusi Suomen mestaruus. Elämä on välillä tollasta. Viiden vuoden päästä uudestaan. Ei, toivottavasti ei tule aikaisemmin vuodesta. Ja toivottavasti, eli hän on myöskin Suomen MM-kisailija. Kyllä, kyllä. 8, kilpailija numero 3, Mia Nyyssönen, Team Kym 99. Voittaja numero 3, Mia Nyyssönen, Team Kym 99, Kuopio. Ja aplodeista sen kuulee, että putkeen meni päätös. Onko koskaan ollut niin, että jonkun sarjan voittaja, joka olisi päässyt MM-kisoihin, ei olisi osallistunut? On, totta kai se, että tulet sairastumaan. No sairastuminen on jatkoa. Tai on sitten niitäkin, että on työesteitä. Ei ole ollut varma, että pääsee. Ja sitten ei tässä kukaan elantoa saa. Sitten tulee tilanteet se, että työ menee ohitte siitä. Ei ole lomia, et saa. Mutta aika harvoin kyllä käytännössä sairastumiset on ainoita tapauksia, milloin siinä ei siis ole. Kolme parasta tässä sarjassa. Body Fitness alle 158 senttimetriä. Kolmantena Taina Tarvainen numerolla 10.
Salosta numero 4 on hopealla, Tanja Tuohino, Euforia Fitnessin mieli. Ja siinähän on tämän sarjan voittaja, Suomen mestaria ja edustajamme Mia Nyssen. Team Gym 99, Kuopio. Ja näin on se kyllä tässä kilpailut käännettiin sen takia, että näkymä kaikille kilpailijat on tasapuolinen kaikille tuomareille ja kilpailijat ei mahdu tuonne pelkästään tuonne täysin takaviivalle. Sen takia he on valmiiksi jaettu tuonne, että tuomarit pystyy antaa varmasti ne, tai ottamaan varmasti ne 15, ketä he haluavat kilpailuun huomioon. Nuorella 12 Heli Karhu, Team Bulls All Out Puolanka sai todella kovat huudot täällä salissa, siis suosion huudot. Sieltä on tullut porukkaa 12 bussilaisista, muistuu 16 Sanna Laamonen, Team Sport by Tampere. 18 reaktio, Kootin Anu Koski, Team Bulls All Out Turku. Erinomaista kuulla aina silloin tällä kovia huulta merkitsee sitä, että ihmisiä on tullut paikalle eri puolilta. Välillä joku nousee ylös antamaan suosiota omalle suosikille. Moni aliarvioi tämän esikarsinnan merkitystä kärkikilpailijan osalta, mutta se ei ole näin. Koska tuomarit tekee kaikki kilpailijat ensimmäistä kertaa. Nekin, ketkä on aiemmin menestynyt, mutta sillä ei ole mitään väliä. Vaan ne katsoo, minkälaisia he tänään tuolla ovat. Ja se, että se ensivaikutelma on monesti se tärkeä. Eihän kukaan tunnusta sitä, jos mulla on hyvä ensivaikutelma. Niin se monta huonoa asiaa antaa anteeksi. Tai toisinpäin. Ja näin jako kahteen ryhmään ja sieltä sitten. Hyvä Laura! Käännös oikeaan. Siinä oli esimerkiksi, kun puhuttiin sitä eteen taakse, niin Anna-Sofia Pekkari, ei vaan suorassa, mun mielestä tyylikkään. Katsopas tää ääreen sivuasetta. Joo, suora linja. Suora linja. Joo, ja sitten esimerkiksi 22 Minna Tanttu oli hyvin voimakkaasti eteen. Juuri näin. Ja sinä arvostat tää suoraan linja. Mä arvostan, se on niinku, niin sanottu ryhdikkäämpi, tyylikkäämpi näköinen mielestä. Mutta perusteltu ajatus. Hänellä on vahvat jalat. Lihaksikkaat. 18. Kolmanneksi sijoittui Anu Koski, Team Bulls Out Turku. Vaikuttaa siltä, että tämä oli hänelle kuin voitto. Anu Koski, hän oli niitä ainoita, kellä nyt aikaisempia niin sanotusti EM- tai SM-huippumenestyksiä ei ollut. Todella. Ja varmasti on. Hei, wow. Sinne jää viime vuoden hopeamitalisti taakse, SM-nelosia taakse. Ihanaa. Kilpailija numero 25, Elina. Hopea, Elina Niemelä, Team Solana, Vantaa. Ja Elina oli tämän vuoden Euroopan mestaruus 2. Todistaa jotain Suomen tasosta. Kyllä. Siis samalla siellä Suomessa. Tätä mä just tarkoitin. Joo. Se, että miksi kolmanneksi sijoittunut Anu Koski oli ehkä sun näköinen pelkkiä vanhoja menestyjä ympärillä. Ja siinä Suomen mestari sarja alle 163 senttiä. Numerolla 22 Minna Tanttu, Sportlife Nutrition Imatra. Hänellä on se, minä otin sen, mitä minä halusin, mitä minä olin ajatellut, mitä minä toivoin. Ei tuolla ole ketään, joka voi sanoa, että mut se harmi et oli, koska tämä taso on oikeastaan. Joo, mutta se jännä puhallus. Joo. Wow. Ja siinä on siis Minna Tanttu,
tämän sarjan voittaja, joka myöskin overallin tulee sitten Mia Nyyssösen ja keiden muiden kanssa. Sarja on siis Bodyfitness alle 163 senttiä. Siinä kaikki kuusi finalistia harrasta. Jos joku voi olla tai jotkut voivat olla onnensa kukkuloilla, niin aivan selvästi tästä porukasta löytyy niin vilpitöntä iloa, niin suurta onnea ja sellaista tunnetta. Olemme kiivenneet korkealle vuorelle ja nyt seisomme sen huipulla ja katsomme alaspäin ja olemme onnellisia, että olemme päässeet. Siinä kolme parasta. Kolmas numero 18, Anu Koski. Kakkonen 25, Elina Niemelä. Ja voittaja numerolla 22 siinä keskellä, Minna Tanttu. Kun se ensimmäinen esikarsinta alkoi, niin en tajunnutkaan tätä raadollisuutta, että kuinka nopeasti tässä loppuun siis mennäänkin. Ei ole sen kummempia. Toki tässä nyt ehtii katsoa. Tämän takia mä sanoin, että tämä on itse asiassa tärkein kierros kaikille kilpailijoille. Tämä on. Krista Luoto, Team Ispori Helsinki. Marko Rotti, Team Piukat paikat Poriin. Pepita Ravatti, Team Piukat Lattiin. Hyvä tapoli. Mutta siis Toksissaan tuomaristo näin paljon helmiä ja poimia sieltä sitten ne 15 ja siitä eteenpäin. Ja koko aika suoritetaan sitä 15 parasta ja vielä eteenpäin. Kyllä. Team Carbon Huurunen. Marjo Huurunen, Team Super Moves Raisio. Riikka Palo, Team Super Moves Seinäjoki. Tessa Osmo, Team Moves Oulu Tampere. Essi Valde, Team Bodyrock Turku. Henna Tuomainen, Team Fitbodyrock Kuopio. Katja Sjögren, Team Sportfly Pieksämäki. Marja Neuvonen. Suomessa on erittäin laadukkaat tuomareita. Se kertoo se kansainvälinen menestys, mitä, koska voittajat lähtee MM-kilpailuihin ja keväällä voittajat TM-kilpailuun per sarja. Niin, jos siellä tulee menestystä, kuten viime vuonna esimerkiksi 42 kilpailijasta TM-kilpailusta, 27 finaalipaikkaa. Tässä huomaa, kuinka oikeasti meillä on ruutu, mistä me katsotaan osaa. Löytyy myös parantaa yleisestä. Ja jaamme kilpailijat sivulainan viivoille. Niin, me täällä arvaillaan niitä numeroita, mitä nähdään. Samaa tekee tuomarit. Tai itse asiassa tuomarit kyllä tällä hetkellä tietää, ne tietää, ketkä siellä on finaalissa. Tässä haluan heittää kaikille, jotka kotona tätä katsovat ja heillä on ehkä oma mielipiteensä, niin minä pistän vahvaksi voittajaehdokkaaksi 35 Marika Rontti. Ihan näin tästä vaan. Aika vahva heitto. Vieressä on kuitenkin eilisen päivän kansainvälinen kilpailun hopeamitalisti ja oikeassa laidassa bronssimitalisti. Mä en tiedä, oliko Marika Rontti edes kilpailussa, että kaikkihan he eivät olleet siellä. Ja huomaan, että jonkinlaista kimalletta saa käyttää tuossa silmäkulmissa ohimolla. No ohimolla ei niinkään silmäkulmissa. No sä näet noita kimalteita, ehkä se tulee niinku vaan välkkeestä silmästä, mutta... Pilkettä silmäkulmaa. Tämä on sitä pilkettä silmäkulmaa. Pilkettä silmä. Käännös oikeaan. 49. Kolmanneksi Nelli Heikkilä, Team Glory Helsinki. Ja niin kuin sä sanoit jo aiemmin, että meillä pitää olla ihanteita. Kyllä, tää on just se suola. Jos kaikki olisi samaa mieltä, tää olisi tosi tylsää. Kaksi jäljellä. Kyllä. Pepita Ravantti ja Maria Neuvonen. Pisteenä 12. Kilpailija numero 48. Yes! Anteeksi. Kakkonen. Kilpailija numero 48, Marja Neuvonen, Team Fit Farm Tampere. Älä multa pyydä anteeksi, vaan nyt, kuuntelijoita ja katselijoita. Anteeksi kuuntelijoita ja katselijoita. Mutta nyt jännitetään, kuka voittaa. Tiesinkö miten? Ollaan nyt hiljaa ja kuulemme. Suomen mestaruudet täysillä tuomarijäänillä. Suomen mestaruudet.
pisteellä on tänään voittanut 5 pisteellä. Täysillä pisteellä. 36 Pepita Ravantti. Pepita Ravantti, Team Fit Lahti, numero 36, voittaa Suomen mestaruuden Body Fitness-sarja alle 168 senttiä. Eli viime vuoden junioreiden Suomen mestari MM5 viime vuodelta. Eilisen päivän Nordic Cup kansainvälisen kilpailun kakkonen. Hyvä suuntaus. Kyllä joo. Ja ikää 24, että on just kasvanut ylitte junioriästä. Joo. Mutta niin kuin tässä on todettu, niin kyllä tota tasoa löytyy. Kyllä tota tasoa löytyy. Ja siinä he ovat tämän sarjan Body Fitness alle 168 senttiä. Kolme parasta, kolmantena numero 49, eli Heikkilä. Toisena 48 numerolla Marja Neuvonen. Ja voittaja numerolla 36, Pepita Ravantti, Team Fit Lahti. Maajoukkue paikka on pärjännyt ennenkin. Suomella on perinnettä, Suomella on menestys. Mutta ajatellen tätä päivää, niin jos on eilen menestynyt tuossa viereisellä lavalla, niin voisi ajatella, että saattaa menestyä tänään. No, eri tuomaristo muu, mutta ainakin fysiikka on siinä kunnossa mahdollista menestyä. Ei tässä palkintoja kuule jaeta ennen kuin kilpailu käydään. Ei. Ja kun tässä on, että yli 168 senttimetriä, niin voi olla jonkinlaisia pituuseroja. Ei tuossa nyt hirvittävän suuria näy olevan. Mites näissä siis, olet varmaan sanonutkin pituuden ja painon suhteen, onko siinä mitään? Ei mitään. Pituus on ainoa kriteeri. Joo. Se on vaan, että miten se pituus suhtautuu sitten lajisääntöön. No pituudellahan ei ole väliä, miten se suhtautuu, vaan miten fysiikka soveltuu lajisääntöön. Niin, mutta tässä se jos olet, kun on yli 168 senttiä, tietty pituus on ja sitten on lajisäännöt, jotka sitten määrittää se, että miten näyttää lihaksisto ja fysiikan suhde tuohon pituuteen on. No joo, lajisäännöt on pituudesta huolimatta se, että jos on pitkä, niin totta kai sun pitää vähän olla enemmän. Että se on kokonaisuutta, jos katsotaan. Rehellisesti sanottuna pitkä sarja yli 168 upea rivistö. Niinku tasokas rivistö. Kuulettehan sinne, jotka tätä kotona tai jossain katsotte, mitä mieltä ihmiset ovat tästä kuuden finalistin joukosta. Ja Henrikallahan käsittääkseni on maajoukkueen paikka tästä niin kuin jo valmiina, eli kakkonen lähtee myös. Okei. Eli maajoukkueen paikka tarkoittaa sitä, että on aikaisemman kansainvälisen menestyksen kautta saavuttanut siis lähivuosien. Kahden viime vuoden aikana olleesta ja sitä kautta ei syö paikkaa seuraavalta, koska mielekkyys tulla kilpailemaan ja tähtää MM-kilpailussa, sä oot kilpailussa jo. Käännös oikeaan. Kolmanneksi Marianne Kankaisto, Team Sportlife Tampere. Kaksi jäljellä. Ei voi olla totta, mutta niin vain on. Tänään ja hopeaa. Hopealle pisteellä 8. Ovat pointsit voittajalle. 64 Essi Kinnunen, Lean Team Lahti. Ja hänelle hopeaa. No niin, mites päätetään Lahti-Vantaa asiaa? Kun sanoit, että niin harvoin pääsen tuulettamaan. Miten kuulun? Koska yksi jäljellä jään lukee Vantaa-lapussa. Nauti se oli ainoa kerta, nyt kun voit. Se oli ainoa kerta.
upea rivistö, mutta ehdottomasti on upea voittaja. On kertaa. Seitsemän pistettä siis. Kertoo jotain siitä, miten tuomaristo on. On siellä ollut vähän eri. On ollut. Kakkonen sai 8 tai jotain tällaista. Siis siinä on tämän sarjan voittaja Henriikka Kemppinen Team Fitham Vantaalta. Ja tämä oli siis Body Fitness-sarja yli 168 senttiä ja tästäkin siis overall kilpailuun yksi kilpailija ja otetaan vielä nuo kaikki kolme. Ja all over kilpailu, overall kilpailussa ovat mukana siis Minna Tanttu, Petita Ravantti, Mia Nyssönen, Henrikka Kemppainen ja sitten Nyssönen. Mia Nyssönen, kyllä. Mutta tässä vielä tämän sarjan kuusi parasta ja sitten kolme pois ja kolme parasta, hopeaa, pronssia, kultamitalistit vielä lavalle hetkiseksi aikaa. Hieno yhteisposeeraus. Ja tässä upea top 3. Siis tähän, että meillä on EM ja MM-kilpailut, mihin Suomen Fitnessurheilu ry maksaa kilpailijat, hoitaa joukkojen johdon huollon sinne. Ja sitten kaikki sinä vuonna tai niin kuin vuosi takaisin siitä taaksepäin kilpailee, saavat edustusoikeuden kilpailla kaikissa näissä kansainvälisissä kilpailuissa ympäri maailmaa. Ne omalla kustannuksellaan. Mutta nämä EM ja MM, niin kuin sanottu, 42 kilpailijaa oli keväällä. Joukkue, no samankokoinen se tulee olemaan nyt MM-kilpailukin. Joo, tämä on upeaa, mitä Suomen fitnessurheilu tekee. Sieltä alusta otetaan tilanne, he ihmiset, valmennus haltuun ja viedään heitä sinne loppuun saakka. No, se polku on niin kuin hyvin Suomessa hoidettu. No, on turvallista kulkea. Se on tämä tavoitetila, mikä on. Ja niin kuin sanottu, me annetaan fasiliteetit näin kaikkiin. Ja sitten tiimit ja valmentajat ja laadukkaat kilpailijat toteuttaa sen niin, että meillä on tämän kaltainen edustusjoukkue lähettää sinne maailmaan. En sano, mutta tekisi mieli sanoa, että tästä kannattaisi ottaa mallia aika monen urheilun lajiliitot. Ja... Joo, aika moni varmaan tekeekin näin, ettei tämä mitään uniikkia. Ja nyt. 36, Petita Ravantti, Team Fitham. 36. Overall voittaja, Petita Ravantti, Team Fit Lahti. Eli paras. On olemassa Body Fitness Suomessa, joka on huippulaatua. On olemassa sitten jokaisen sarjan voittajat, jotka ovat huippuja. Ja sitten on olemassa lahtalainen Petita Ravantti, joka on kaikkien huippujen huippu. On olemassa Kilimanjaro, on olemassa Saana Tunturi, on olemassa Hauti, mutta on vain yksi Himalaja, kaikkien huippujen huippu.